Hyvää huomenta! Helsingissä ollaan lakkauttamassa poliisiasemia ja meidän tulee näyttää tehokkailta. Eli sen sijaan, että pidättäisimme juoppoja asemilta, käymme isolla volyymilla huumeiden vastaiseen taisteluun. Huumeasiantuntija Paatinen on tullut puhumaan meille asiasta. Ole hyvä, Paatinen! Eli huumeet ne kaikkialla rehottaa, kaveritsua kokeilema kehottaa. Huumeet ne kaikkialla rehottaa, huumeita mukava on kasvattaa. Ei, ei noin, ei noin. Miten se sanat oikein menikään sinne? Huumeet ne kaikkialla rehottaa, kaveritsua kokeilema kehottaa. Huumeita kun kivasti polttelee, niin tajuntasi räväkästi laajenee. Valistat sä oikeesti nuorisoa huumeen vastaisella rap-biisillä? Joo, mitäs tykkäsit? Tajuat sä? Että tollanen alentuvan tätimäinen ja kömpelö lähestymisyritys luultavasti lisää niiden halukkuutta kokeilla. Hei, rap on nuorisokieltä ja musta toi biisi on erittäin tarttuva. No ei ollut kauhean tarttuva. Oli tarttuva! Minulle jäi korvamadoksi saman tein. Huumeet ne kaikkialla rehottaa. Huumeita mukava on kasvattaa. Huumeet ne kaikkialla rehottaa. Kaveritsua kokeilema kehottaa. Huumeita kun kivasti polttelee, niin tajuntasi räväkästi laajenee. Ei, ei! Korvamaton luikerteli alitajuntani ikävästi. Lääkkeet! Siis lailliset lääkkeet.